Isä Hans työskenteli kuparikaivoksessa läheisessä Mansfieldissä ja toivoi pojastaan virkamiestä tuomaan perheelle lisää kunniaa. Nuori Martti lähetettiin opintielle Mansfieldiin. Vuonna 1501 hän kirjoittautui sisään Erfurtin yliopistoon opiskelemaan lakia. Ratkaisevan käänteen aiheutti raivoisa ukkosmyrsky kesällä 1505. Myrsky iski Lutherin ollessa matkalla opintokaupunkiinsa. Luther omistautui nuorena veljenä täysin luostarielämälle. Hän pyrki tekemään hyviä töitä miellyttäkseen Jumalaa ja palveli toisia rukoillen heidän sielujensa puolesta. Rauha Jumalan kanssa osoittautui hänelle kuitenkin vaikeaksi saavuttaa. Luther paastosi, piinasi ruumistaan piiskaamalla sitä, vietti pitkiä aikoja rukoillen ja ripittäytyen jatkuvasti. Luostarissa hän luki myös paljon raamattua. Luther vihittiin papiksi vuonna 1507. Tohtorin tutkinnon Luther suoritti vuonna 1512. Samana vuonna Lutherista tuli Wittenbergin yliopiston professori. Martti Luther julkaisi kuuluisat 95 teesiään Wittenbergin Linnan kirkon edustalla vuonna 1517. Teesejä jäljennettiin ja levitettiin ahkerasti kautta valtakunnan. Eräänä näkyvimmistä epäkohdista oli katolisen kirkon anekauppa, joka oli herättänyt kysymyksiä jo aiemmin. Dominikaanimunkki Tetzel oli saarnannut anekaupan puolesta, sanoin: Die Münzegling, die Seelenden, die Himmelblinket. Tästä alkoi Lutherin ja katolisen kirkon välinen julkinen taistelu. Streitenfossen? Nein, Luther. Du kannst auch nicht treuen. Nein, Streitenfossen treiben. Himmelblinge! Ich soll Streitenfossen! Ich nein, die Christengarten! Luther! Streifreiden. Kun keisari Karle V avasi Wormsin valtiopäivät 10. tammikuuta 1521, Luther oli saanut käskyn tulla selittämään näkemyksiään myös siellä. Martin Luther, jag ser han på den brannen. Ich treide viele Borsten. Ich treide viele Faden. Ich treide den fassen Motten. An ich treide den Faden von. Ich treide viele Verdienst raus, drum wird das dann bölten. Ich treide den Guten in der Wiesen. Ich treide viele, ich treide viele, den Werk ist gegangen. Nein, Luther. Für Streisand, Nein, ich kann nur fassen.
Ist treiben morgen lang gut. Keisari julisti Wormsin ediktin, jonka mukaan Luther oli paholainen munkin kaapuun puetun ihmisen hahmossa. Luther tuomittiin myös valtion kiroukseen ja kerettiläisiksi, ja hänen kirjansa määrättiin poltettaviksi. Lutherin suojelija, vaaliruhtinas Frederik Viisas, antoi kuitenkin luvan siepata Luther ja viedä hänet turvaan Wartburgin linnaan. Siellä piileskellessään Luther omistautui kirjalliseen työhön, muun maailman luulessa hänen kuolleen. Luther käänsi Uuden testamentin 11 viikossa vuonna 1522, ollessaan Wartburgin linnassa. Vanhan testamentin kääntämiseen häneltä kului työryhmän avustamanakin 12 vuotta. Lutherin opit ovat läsnä vielä tänäkin päivänä. Historiaa tutkiessamme voimme huomata, kuinka tärkeä hahmo ja oppi-isä Martin Luther tosiaan oli.